Heippa. Meillä on ollut pikkuisen duhaa ja flunssaa täällä liikkeellä, niin siitäpä inspiroituneena näytän nyt sinulle, mitä meillä on lääkelaatikossa. Meillä on tällainen laatikko, lääkelaatikko, valkoinen. Ja tää on meidän tarpeisiin aika iso, mutta tää on joskus ostettu, niin tää on nyt sitten jäänyt käyttöön. Täällä on päällä tämmönenkin kahva, että tän saa mukaankin helposti, jos haluaa. Ja mä aukasin tästä nää kaikki luukut, kun tää niin kolisee, mutta tässä päällä on tämmönen pikkuluukku. Ja täältä meillä löytyy lääkekaapin ehkä yleisimmin käytetty asia, eli kuumemittari. Tämä on Omronin kuumemittari. Ja tässä on tällainen joustava tämä pää. Tämä on siitä hassu, kun tämä kun näyttää päälle, niin ei mene montaakaan sekuntia, että tämä piippaa jo. Nyt se ei piippaa, kun se ei ole missään lämpimässä, mutta mä en tiedä, miksi se piippaa heti. Kerran kuuntelin Yle X:ää ja siinä justiin puhuttiin kuumemittareista, että tämmösetkin digitaaliset pitäisi olla kainalossa, oliko se nyt sitten sen 10 minuuttia. Silloin kun mä olin pieni, niin meillä oli niitä elohopeamittareita, mitkä piti olla sen 10 minuuttia. Ja niin näissähän sit kuuluu kuulemma se piippaus silloin, kun se on noin puolessa väliin. Niin tämä piippaa tosi äkkiä. En tiedä, että onko se silloin mukaan puolessa väli. Me pidetään muutama minuutti kainalossa. Kyllä siitä sitten jo tietää, että onko se nousemassa tai onko silloin kuumetta vai ei. Viime viikolla pojalla oli, no ei siinä ollut 37, mutta meidän normilämpöitä on 36 ja 3 on ainakin mulla itselläni. Pikkuinen lämpöä oli. Mutta tällainen perusmittari löytyy. Ja sitten täällä on myös toinen. Tällainen. Mutta tää pitäisi hävittää, koska tää ei toimi. Tai sitten tässä ei saatu pattereita. Oikein on laitettu huonoja pattereita tai jotain, koska on tää joskus toiminut. Tää on siis korvakuumemittari. Tai itse asiassa tuossa on tommonen kuvio, että voi mitata otsasta tai korvasta. Ja silloin kun lapset oli pieniä, niin tää muistaakseni tuli jostakin meille. En muista mistä. Mutta mä en ole oikein koskaan luottanut edes tähän mittariin. Ja sitä ei nykyään tosiaan mene enää päälle, niin tää pitäisi viedä sähkön keräykseen varmaankin. Mutta tää on nyt täällä pyöritty. Ja mä en ole hirveästi käynyt läpi etukäteen meidän laatikkoa. Katsotaan. Elikkä sitten tuossa oli kaikki mitä ei täällä pienessä. Sitten tää aukeaa. Näin. Ja täällä on tämmönen välikansi. Katsotaan ensin mitä. Täällä näyttää täältä. Elikkä täällä on laastari.
pieni laastari. Sitten täällä on vähän isompi laastari. Täällä on punainen pikkulaastari. Sitten täällä on näitä pieniä pyöreitä laastareita, jotka mun mielestä ei ikinä pysy missään. Näitä on 4. Sitten täällä on tämmönen laastari, jossa lukee, että don't worry, tämä on Tigerista. Ja sitten täällä on tämmönen laastari. Oliko siinä kaikki meidän laastarit? Joo. Sitten täällä on minun allergialääke Desloratadine Actavis. Itse mä oon niin ylpeä tästä mun ääntämistaidosta. Ja 5 mg mikrogrammaa. Tässä on vielä 6 jäljellä, toi 1 puoliksi auki, mutta siellä on vielä tabletti. Sitten täällä on lisää samoja allergialääkkeitä. Sitten täällä on Diorfan 100 mg. Capsulas duras, eli nämä oli vuosi sitten, kun käytiin Teneriffalla ja miehellä oli mahatauti, niin sieltä ostettiin tämmöisiä mahalääkkeitä. Sitten täällä on Pamol FA 250 mg ja näitä on 3. Nämä on siis niitä, mitkä liukenee nesteeseen, kun meidän poika on vähän huono nielemaan tabletti. Ja se nyt on vähän oppinut. Siinä oli kaikki siitä välikannesta. Ja sitten täällä on tämmöinen syvä laatikko. Ja täältä löytyy Pokemon-laastareita. Näitähän on täällä vielä ihan hyvä määrä. Tällaisia pienempiä, jossa on Pikachu. Niitä on 3 levyä. Sitten tämmöinen vähän isompi. Toisessa on Pikachu ja toisessa on monenlaisia Pokemoneita. En tiedä nimiä. Ja näitä on 3. ja 5. Täältä oli vielä yksi yksinäinen. Ja sitten oli vielä 2 tämmöistä pientä lisäksi. Ihan hyvä määrä vielä jäljellä. Meillä on laastareita. Sitten täällä on Pamol FN laatikko. Ei ole mennyt vielä edes vanhaksi. Menee huhtikuussa 25, eli vuoden päästä. Katsotaan, onko täällä mitään. Täällä on yksi kokonainen liuska. Nämä on näitä 250 mg. Milligramma, mikrogramma. En pysty. Ja alle. Eikä kun siis tuossa on, että 17-24 kiloa yksi tabletti 3 kertaa vuorokaudessa ja 25-32, niin 1-2 tablettia korkeintaan 3 kertaa. Kuinkahan paljon lapset painaa? Joo. Mehän ei juurikaan käytetä särkylääkkeitä.
joskus, jos nousee oikein korkeaksi, mutta yleensä ei nouse. Niin kuin nytkin, kun poika oli kipeä, niin ei tarvittu. Uni on paras lääke. Sitten täällä on tää Vicks Vaporub, joka on mennyt itse asiassa 4 vuotta sitten vanhaksi, 2020. Mutta olen edelleen käyttänyt. Täällä on vielä. Ai että. Niin, höyryhengitykseen. Tai sitten tähän rintaan, tai itsehän käytän nenän alle, mitä ei vissiin saanut tehdä, mutta se aukasi. Sitten meillä on täällä teippiä, tää on varmaan ihan teippiä. Miksi mä haistelen teippiä? En tiedä. Mutta tää on tällaista, missä on reiki. Muista, mistä tää kerran tuli meille. Mutta ei se mitään. Ei kaikkea tarvitse muistaa. Sitten täällä on joku eläinten lääke, mutta tämä ei ole eläinten, koska täällä lukee, että hakaneuloja. Tää on ollut minulla jo ainakin vuodesta 2010 tämä purkki. Tuolla lukee, että menee vanhaksi 2010. Ja täällä tosiaan on sitten no aika vähän. Täällä on käynyt kato. 3 hakaneulaa. Yksi oli tuommoinen pieni tuolla. Kultainen. Joo, en mä tiedä miksi nämä on ollut mulla aina täällä lääkelaatikossa, mutta ei se mitään, sieltä ne löytyy. Sitten täällä on rakkolaastareita. Joskus kun mä lähdin ulkomaille, niin mä ostin rakkolaastareita. Siitä on muutama vuosi aikaa, kun mä en tiedä miksi. Mä ajattelin, että ulkomailla tulee sitten rakkoja, vaikka ikinä mulla ei tule täällä Suomessa mistään kengistä mulla rakkoja, mutta ulkomailla tulee varmaan. Niin nää on nyt sitten täällä pyörinyt. Tää on lisääkin. Nää on varmaan eri. Mä oon tosta muuten yksi otettukin. Joo. Sitten täällä on. Oi. Täällä on astareita. Joskus jostain messuilta tai jostain saa se tämmönen. Mitenkäs tämä hakee täältä näin. Näin. Ja täällä on. Neljä laastaria. Sitten täällä on Otrivin Mentol. Nenän tutkuisuuteen aikuisille ja 12 vuotta täyttäneille nuorille. Justiin eilen annoin 10-vuotiaalle yhden suikkauksen toiseen sieraimeen. No, myöhäistä se on enää katua. Mutta se sanoi, että äiti, tämähän auttaa.
Näyttänyt että no hyvää. Siihen se on tehty. Tätä auttaa. Nenä aukesi. Siinä on, kun olin nuori yläasteella, niin mä oon jotenkin jäänyt mieleen. Mä sanoin, että tää on Trevin mentor, on mun paras kaveri. Tai siis käytin tätä vissiin sillä aika paljon. Tuntuu, että mulla monestikin oli tätä niin paljon, että siitä tuli minun bestis. Sitten, ennen mä näyttää tätä. En. Samariinia, jos on maha-ongelmia. Joskus otan, jos turvottaa tai jotain. Täällä lukee, että virkistävä hedelmäsuola jauhe kiireisiin päiviin antaa myös nopeasti raikkaan olon, jos ateriarytmisi on epäsäännöllinen tai kun olet ylensyönyt. Joo, tuon ylensyöntiinhän minä tätä otinkin tuottaa. Joo, mä oon tätä pienenä meillä monesti oli, tai aina samariinia ja sitten välillä mä otin sitä. Minähän siis. Jos ei ole tuttu tuote sinulle, niin täällähän on tällaisia pussukoita. Ja näissä pussukoissa on sellaista jauhetta. Sitten se jauhe laitetaan lasiin ja, tai vettä laitetaan lasiin ja jauhe päälle, mitenpä nyt vaan. Sitten se poreilee ja sitten se juodaan. Mutta minä joskus tein niin, että mä laitoin tätä sormeen ja painoin tuohon kieleen, niin siinä poreili. Se oli hauskaa. Samariini. Tämähän ei ole lääke, tai siis ei ole apteekki, sitä pelkästään vaan ihan löytyy marketin, onko se nyt sitten joku luontaistuote kylly tai joku sellainen. Sitten meiltä löytyy lääkelahtikosta. Laastaria, leikattavaa laastaria, eli tätä on täällä. Minä täällä vähän kauempana mikistä, ettei kovin ääni tulisi kovasti. Täällä on siis tätä. Tästä saa juuri sellaisen palan kuin tarvitsee. Ja tätä on ollut 75 senttiä, mutta toivottavasti tätä on vähän käytetty. Sitten meillä on jäänyt tänne tällainen ruisku. Silloin kun lapset oli pieniä, niin oli nestemäistä särkylääkettä. Niin sitähän otettiin sitten tällaisella ruiskulla. Ja tuossa näkyy toi mitta-asteikko. Muistaakseni joskus oli semmonen, mistä näkyy myös kilot. Tai sitten muistan väärin. Mutta on ollut semmoisiakin valkoisia ruiskuja.
Ne taisi mennä rikki tai muuten annakkelin pois. Tätäkään kyllä enää tarvi, mutta jätin kerran, kun mietin, että josko tarvin joskus jossain ruiskua, mutta en ole vielä tarvinnut. Missä sitä voisi tarvita jostain tarkasta työstä? Jossain. En tiedä. No, tää on nyt täällä, jos joskus tarvii. Sitten täällä on vähän tämmöstä. No, tää on nyt joku haavasidos tai joku tämmöstä niinku harsomaista kangasta. Musta jotenkin tuntuu, että olisiko silloin, kun koira tuli meille, niin se oli juuri leikattu siltä silmä. Sillä oli sisäänpäin kasvanut silmäluomi ja sillä oli tehty kastraatio myöskin. No en ole varma, oliko, ei ehkä se. No, jostain on tullut meille tämmöistä. Suuri osa näistä on käytetty leikeissä pois. Nukkeja on hoidettu muun muassa ja äitiä on hoidettu ja lapsia on hoidettu. Mutta yksi tämmönen on jäänyt. Sitten täällä on vielä kaksi juttua. Toinen on tällainen. Ja tämä on otettu mukaan hotellista. Ja tämä on siis sewing kit, eli tämmöinen ompelusetti ollut. Kato, mä yllätyin itsekin, että täällä ei ollut sitä, mitä piti. Täällä on laastareita. Pari laastaria, mutta sitten täällä on näköjään pari tämmöistä kynsiviilaa. Mä en tykkää viilata kynsiä, minä sitä on toinnattavalta. Mut oli täällä alla myöskin tää itse ompelusetti. Elikkä joskus se on ollut hotellissa, että se on saanut sieltä tämmösen. Niin on otettu sitten tietenkin matkaa. Täällä on myös pari nappia. Nykyään, vaikka oltiin tässä saman ketjun hotellissa, niin ei ollut edes pesuainetta. Muutoksi semmoinen yleinen iso, että ei ollut, että voisi mennä kotiin viedä. Muutama vuosi sitten vielä oli. Mutta varmaan ekologisuus ja kaikki tämmöiset ympäristöseikat, niin vaikuttaa. Tai ei haittaa siis minua yhtään. Mulla on aina mietitty, että jos mä yhden aukasen ja käytän vaikka vaan vähän, niin sitten mun on pakko ottaa se mukaan. Ja mä eihän sitä voi seuraava käyttää, jos on noin pikkupullo. No tää on ollut aukasematon ja tää on silti otettu mukaan. Joo, ja tämähän on tosi tärkeä tämmönen lääkekaapin tavara. Mutta tää on semmonen matkasetti, että voi sitten ottaa katon mukaan tämmösen pikkusen, niin joo, lastarit ja muut. Mä pöydän vai lopetan hotellissa. Sitten viimeistä vieden. Täältä löytyy syks sitruuna kurkkupastilli, jota ostettiin vasta kun oltiin lähdössä reissuun ja tyttärillä oli kurkkipeä. Niin hoidettiin sitä kovasti kaikella näillä. Sitten sillä hunaja inkivääri sitruuna juomalla, energiahoidolla. No, särkylääkettä ei ole. Nyt huomaan, että meillä ei ole yhtään särkylääkettä. Joo, täällä
lääkelaakussa. Vasta kai sitä vielä oli. Mutta ei ole nyt. Pitäisi varmaan ostaa. Eli minä syön tosi vähän lääkkeitä. Ei ole yleensä ollut tarvetta. Keho kyllä itse hoitaa itsensä, kun sille antaa lepoa ja rauhaa ja lämpöä ja lepoa. Se on kehon viesti. Saattaa olla myös siitä, että se tarvii muuten vaan lepoa. Niin sitten pitää muistaa sitä antaa sille keholle. Niin niin. Semmoinen oli meidän lääkelaakun sisältö. Mä en hirveästi tykkää pitää tällä tavaraa, koska on joskus jotain tämmöisiä, mitä pitäisi löytyä kotona, niin kun ne menee sitten vanhaksi täällä, niin ei kun me niin vähän käyttää, niin me en niin kuin varalta osta. Sitten jos tulee joku tilanne, niin sitten mä saan apteekista. Niin. Tällainen on tämä minun elämäfilosofia. Ja ulkomaillekaan en tosiaan nyt mitään. No ne maitohappobakteerit, mitä vien, mutta niin kuin lääkkeitä, niin niitähän saa sieltä, jos tarvii jotain. Jotain särkylääkettä. No särkylääkettä voi olla mukana. Jotain mahalääkettä. Joo. No niin. Mitä sulta löytyy Fiksolla? Onko sulla lääkelaukussa, lääkekaapissa, lääke jossain, niin jotain muuta? Mitä sulla on aina ehdottomasti pakko olla? Vai oliko se samanlainen kuin toi, että siellä oli laastareita ja samariinia ja kuumemittari ja toi allergialääke, mutta en ole nytkään. No okei, okay, ei tuolla nyt vielä tai jo 10 astetta pakkasta ja viime päivän eilen tuli varmaan 30 senttiä lunta. Mutta ihana, kun katsoit videon, toivottavasti pidit siitä. Ja nähdäänkös ensi kerralla. Moi moi!